Nyt olisi vuorossa semmonen pieni jääkatsaus. Tänään taitaa olla 28. päivä joulukuuta. Rannalta on vähän jäätynä, mutta kyllä se tuolla olisi kauempana virtaa. Vesi lainehtii, eikä tämä rannanjääkään kovin vahvaa näytä olevan. Ei siinä ole kuin tuommoinen ohut kuori päällä vaan. Harvoin on tähän aikaan vuodesta tällä korkeudella, että ei ole jäitä. Mutta nyt on. Siellä laineet vaan menee. Veneellä on hyvä mennä, vaikka lähtis uistimen soutuun. Ei ole jäätä, ei. Kello on muuten tasan 12. Maanantaina. Se on vuoden viimeinen viikko ja vuosi on 2020. Sitkeästi se pysyy järvi sulana kyllä. Lunta sentään on jonkun verran, mutta ei sitäkään kovin mahdottomasti. Kyllä se ei taida kestää oikein nyt tuota pilkimistä, jos ei veneellä mene. Semmonen jäätilanne tällä kertaa. Täytyy aina välillä käydä kuvailemassa, miten se tuo tilanne muuttuu. Kahdeksas päivä tosiaan joulukuuta. Jäniksen jäljet näkyy tuossa maassa. Pihassa ollut jänis. On siellä tuolla noita vähän arkoja nuo varpuset. Varpusia siinä on ja talitiaisia, mutta ei pääse niin lähelle tämmöisellä kameralla, kun ei ole zoomia, niin nehän lähtee karkuun. Mutta joo, eiköhän siinä ollut taas tälle kertaa, niin palaillaan taas asiaan, kun innostuu tässä kuvaamaan. Niin hyvää maanantaita kaikille ja palataan taas seuraavalla videolla sitten. Ei muuta kuin heipä hei ja hyvää päivänjatkoa kaikille.